Tää oli vaan ajan kysymys, milloin tää tänne tupsahtaa, ja nyt tää on tänne tupsahtanut. Aika kiinnostavaa, että siikataan miten tää toimii. Hey Google, open ChatGPT. Sorry, I don't understand. Hey Google, open ChatGPT. Sorry, power control is not supported yet. Oh. Hey Google, open ChatGPT app on my mobile phone. No niin. Oikein hyvää iltaa. Mitäs sinne kuuluu? Mulle kuuluu hyvä. Miten voin auttaa sua tänään? No, mä tässä ajattelin testata, että miten tää ääniohjaus nyt oikein toimii sun kanssa. Ejonga, mitä haluaisit tehdä ääniohjauksella? No mä oon itse erittäin kiinnostunut esimerkiksi pipolätkästä ja ohjelmistokehitysyrityksistä. Hienoa. Millaisia tietoja tai uutisia etsit pipolätkästä tai ohjelmistokehitysyrityksistä? No kerro, mitä sulla tulee ekana mieleen. Ei mulla ole mitään mielessä, että mitä mä haluaisin tietää niistä, mutta kerro vaikka mitä ne on. Tai mitä on uusimpia tuulahduksia. Pipolätkä on suosittu jääkiekkotapahtuma, jossa pelaajat eivät käytä mailoja. Ohjelmistokehitysyritykset puolestaan suunnittelevat ja kehittävät tietokoneohjelmia ja sovelluksia. Uusimpia tuulahduksia alalla ovat esimerkiksi tekoälyn laajempi käyttö ja kasvava kiinnostus kestävään ohjelmistokehitykseen. Onko jotain tiettyä, mistä haluaisit kuulla lisää? No noi on tosi kiinnostavia, noin mitä sä mainitsit itselle kanssa henkilökohtaisesti, mutta mitä sä sanoit siis siitä pipolätkästä? Sanoit, että se pelataan ilman mailoja, niin se on kyllä bullshittia, että älä höpötä sellaista. Nyt meni jotenkin väärin sulla. Anteeksi sekaannus. Pipolätkässä pelaajat käyttävät kyllä mailoja. Pahoittelen virhettä. Ei mitään. Millainen muu tieto pipolätkästä kiinnostaisi sinua? No voit sä kertoa ylipäätään, että mitä sä tiedät pipolätkästä? Itse haluaisin just päästä pelaamaan pikkuhiljaa taas. Näyttää talvi tulleen tänne Helsinkiin. Pipolätkä on rennon hauska jääkiekkotapahtuma, joka houkuttelee pelaajia eri puolilta. Se järjestetään yleensä luonnonjäällä ja tunnelma on rento. Voit liittyä joukkueeseen tai osallistua yksittäisenä pelaajana. Jos talvi koittaa Helsingissä, se voi olla mahtava tilaisuus nauttia jääkiekosta ja talvesta. Missä päin Helsinkiä aiot pelata? No mä oon nyt tässä Kalliossa, että oliko täällä mitään mestoja tässä lähellä? Kalliossa on useita mukavia paikkoja pelaamiseen. Kurkkaa esimerkiksi Kallion liikuntapuistoa tai läheisiä jäähalleja, kuten Brahen kenttää. Onko jotain tiettyä, mikä kiinnostaisi enemmän? No Brahen kenttä, mutta se ei ole jäähalli. Siinä on kyllä niinku tekojää aina talvella, mutta se ei ole mikään jäähalli. Ja mä luulen, että mä voisin mennä sinne. Kiitos hyvästä vinkistä. Eipä kestä. Jos sulla on muita kysymyksiä tai tarvitset lisää vinkkejä, kerro vain. Hyvää pelaamista ja nauti talvesta Kalliossa. No kiitti paljon, mutta voitko vielä kirjoittaa siihen sun databaseen, että tämä Brahen kenttä ei ole jäähalli, En vaan... valitettavasti pysty tarjoamaan tietoa omasta tietokannastani. Olen suunniteltu suojaamaan käyttäjien yksityisyyttä, joten en tallenna henkilökohtaisia tietoja keskusteluista. No okei, kiitos Miten paljon. voin muuten auttaa sinua? No kiitos paljon, se oli ystävällistä, mutta siis voitko katsoa sen, että siis Brahen kenttä se ei ole jäähalli, vaan se on niin kuin tekojää. Sen voisi tallentaa sinne. Kiitos huomautuksesta. Brahen kenttä Helsingissä onkin ekojää, ei perinteinen jäähalli. Olen pahoillani mahdollisesta sekaannuksesta. Onko vielä jotain muuta, josta haluaisit tietää tai keskustella? No eipä oikeastaan, mä varmaan suljen nämä laitteet tästä ja menen tästä pikkuhiljaa koisimaan. Kiitos paljon avusta ja oikein hyvää yötä. Ole hyvä. Mukavaa yötä ja makeita unia. Jos tulee mieleen jotain myöhemmin, älä epäröi palata juttelemaan. Hyvää yötä. Kiitos, heippa.